Osa videosta on kaupallisessa yhteistyössä BookBeatin kanssa. Sillä sekunnilla, kun Suomessa tippuu lämpötilat alle 15 lämpöasteen, niin suomalaiset lähtee laskettelemaan. Mutta mikä on se paras laskettelukeskus? Siitä otetaan tänään selvää. Tämä on Suomen parhaat paikat! Mä pyysin, että kertoo Instagramissa, mitkä on Suomen parhaat laskettelukeskukset. Ja eniten ääniin sai Ruka, Levi ja Himos. Mä aion mennä näistä jokaiseen ja ränkkään nää asteikolla 1-10 kolmessa eri kategoriassa. Rinteet, viihtyvyys sekä ruoka. Ja lopuksi se, joka saa kaikista eniten pisteitä, kruunataan voittajaksi ja Suomen parhaimmaksi laskettelukeskukseksi. Mun mielestä. Ok. Lähdetään laskemaan. Jämsässä sijaitseva Himoksen hiihtokeskus avattiin vuonna 1984 ja valittiin vuoden hiihtokeskukseksi vuonna 1995 ja 2001. Himoksella on 26 rinnettä ja paikka on tuttu muun muassa Himos-festareista, joiden ansiosta mäkin on tästä mestasta tietoinen. Mutta ansaitseeko Himos parhaan laskettelukeskuksen tittelin? No katsotaan. Minua himottaa. Kyllä se vaan hauska, on se vaan hauska. Ennen kuin lähdetään rinteeseen, käydä vähän kattoo ympäriinsä, mitä kaikkea täällä on, ja kysellään vähän jengiltä, että miksi tää Himos on nyt sitten se place to be. Käydä kattoo. Siis täällä tää ikään kuin alue on todella laaja, tai tämmönen, että näkee kerralla ikään kuin kaiken. Ei voi eksyä, että siinä mielessä plussaa selkeydestä. Miksi Himos on just the place to be? Täällä on ainakin mahtavat työntekijät, eli täältä saa aina hyvää asiakaspalvelua. Okei. En ole vielä kertaakaan käynyt paikassa, mikä niinku paikan rinteet olisi niinku ylittänyt Boksen rinteitä. Täällä on hyviä reittejä ja paikkaa, missä voi vetää. I'm from Tallinn and it's the closest place to ski. Täällä on hyvät lastenmäät. Hyvät lastenmäät, okei. Okay. Tuntuu, että suurin syy, miksi ihmiset oikeasti suosittelee Himosta, on se, että on kaikista lähimpänä ja tänne pääsee kaikista helpoiten. Pitäisikö sitä lähteä rinteille? Lähdetään rinteille. No niin, sit mennään. Miten mä suoriudun tästä hiihtohissista? Jalkojen väliin. Oli vähän. Okei. Näin. Eli ensimmäinen lähtö ja mä onnistuin pysäyttää koko hiihtohissi, koska mä laitoin tän homman mun jalkojen väliin. Hieno startti. Hävettää jo nyt. Ui kauhe. Se ainakin on kyllä kauniin näköistä. Wow. Kalle Palander tässä, terve. Uudestaan! Siinä on jotain hyvin maanpinnalle palauttavaa, että 5-vuotiaat laskettelee niin paljon tyylikkäämmin mun ohi. Sitten minä, Miska 25V, kiljun. Vitsi! Kaikki vaan tuijottaa mua, kun mä kiljun ja oh my god! Jesus Christ! Yeah. Wow! Mä tulin nyt toiselle puolelle Himosta. Täällä pitäisi olla vähän pitempiä nää rinteet. Joten katsotaan. Mikä rinne tää nyt on? Mitä? Ei luoja, tää on jyrkkä. Et oo tosissas. Ei. Siis mun piti mennä tommoseen punaiseen rinteeseen, mut mä käännyin väärästä kohtaa ja mä päädyin mustaan rinteeseen ja mä täysin sen liian myöhässä. Mä oon jo ikinä pelottanut noin paljon, kun mä yritin tulla tätä alaspäin. Tää oli hyvä tämmönen startti tälleen muutaman vuoden laskettelutauon jälkeen. Ainoa mitä mä ehkä kaipaisin lisää tänne on vähän semmoista vaihtelua näissä rinteissä. Jotain ekstraa vielä. Mut muuten toimii. Jokaisessa hiihtokeskuksessa mä haluan myös kokeilla jotain toista aktiviteettia laskettelun lisäksi. Himoksella mulle ehdotettiin muun muassa luistelua, lumikenkäilyä sekä fatbikeilla ajamista. Mut aika lailla ainoa asia, mitä pystyttiin tuossa ajassa itse keskuksella tekemään, oli pulkkailu. Joten mennään pulkkailemaan. My god! Wow! Mamma mia! Siis mä en tiedä, onks musta tulos vanha vai onks mä aina ollut nössä, mut pulkkailu on harvinaisen pelottavaa. Ok, aktiviteetit on testattu. Onks sulla nälkä? Koska mulla on vähän nälkä. Olisiko sitten after ski?
Ruokapaikoiksi suositeltiin muutamaa eri paikkaa, mutta Rinnen ravintola on tänään kiinni, Tuparavintola oli täyteen buukattu, joten mennään meidän kolmanteen vaihtoehtoon, joka oli Thai Goo ravintola. Eli sekin on täynnä. Ruoka on saapunut. Siis mulla on ihan törkeä nälkä, ihan oikeesti. Mä tilasin chicken cashew annoksen. Tää ei ehkä oo sitä kaikista perinteisintä laskettelu mättöruokaa, mut kivaa vaihtelua. Tykkään. Testissä. Oi. Joo. Toimii. Sitä lämmittää ihanasti vatsaa. Mä maistan kanan, mä maistan riisin, suolasta, vähän makeeta, kivan pehmeät kasvikset, mut vähän kuitenkin purutuntumaa. Kyllähän mä oon ennenkin vastaavan tyyppisiä cashew-kana-annoksia syönyt, mut siis todella hyvä. Lämmittää sydäntä ja sielua. Toimii. Itse olen ainakin aivan himosta täynnä, joten eiköhän anneta pisteet. Ihan aluksi rinteet. Nää rinteet on laitettu tosi selkeästi tähän ja näiden vaikeustaso vaihtelee hyvin just silleen helposta vaikeeseen. Rinteet perus hyvät, kaikille kaikkeen. Rinteistä himossaa pisteitä 8/10. Sitten viihtyvyys. Siis toki täällä on mahdollisuuksia tehdä vähän kaiken näköistä, mutta kaikki tuntuu olevan niinku erillään tästä keskuksesta. Toki toi pulkkailu oli hauskaa, mutta ei sitäkään jaksa silleen pari kierrosta enempää. Henkilökunta täällä on kyllä todella mukavaa ja jengi, kaikki joita me tavattiin tänään, niin oli todella hyvällä fiiliksellä. Mut mä oisin kyllä kaivannut ehkä vähän jotain persoonallisempaa vielä tänne. Onhan tää kiva paikka, mut vähän jotain niinku ekstraa. Viihtyvyydestä himossaa pisteitä 7.5/10. Ja sitten vielä ruoka, eli meidän afterski. Toi mesta, missä me käytiin safkaa, oli todella hyvä, halpa, viihtysä, hauska, erilainen, mutta mä oisin ehkä kaivannut lisää valinnanvaraa tänne ylipäätään safkan puolesta, joten siitä pitää antaa yksi miinuspiste. Safkasta himos saa pisteitä 8/10. Mä oon himoa täynnä, eikö lähetä Lappiin? Hui! Nyt juman kautta lapset, jos ette ole hiljaa, niin iskä jättää teet tänne ja aloittaa uuden elämän lapsettomana sinkkuna! Voi luoja, mitä mä teen näiden lapsien kanssa? Mitä mä teen näiden lapsien kanssa ihan oikeesti? Ai niin. Mulhan on BookBeat, Suomen suosituin äänikirjapalvelu, jossa on yli 500 000 ääniä e-kirjaa. BookBeat maksaa ihan hirveä. Eikä maksa paljon, sä saat BookBeatin käyttöön itsellesi alkaen hintaa 9,99 kuukaudessa, kyllä! Edullisella BookBeat Basic paketilla sä pystyt kuuntelemaan ja lukemaan jopa 20 tuntia kuukaudessa. Kelatko siitä läppää? Mitä sä selität? Nyt hiljaa, kun iskä tekee BookBeat promoa! Esimerkiksi pitkillä automatkoilla mä tykkään kuunnella Harry Potter-kirjasarjaa. Tällä hetkellä mulla on kuuntelussa Harry Potter ja puoliverinen prinssi. Ja mun ehdoton lempihahmo on Dumbledore. Ja jos sille käy tässä kirjassa jotain, mä en tiedä mitä mä teen. Mä en oikeesti tiedä, mitä mä teen. BookBeat. Tee sun taikas. Hermione tipitti Harryn perässä. Wow. Siis tän kuunteleminen on niin paljon mielekkäämpää kuin isän korvan rääkyminen. Isi, mä kunnioitan sua vihdoin ihmisenä. Erittäin hyvin sanottu siellä takana. Jos säkin kaipaat sun lapsen kunnioitusta tai muuten vaan haluat kuunnella todella laadukkaita ääni- tai e-kirjoja, niin nyt klikkaamalla alla olevaa linkkiä sä pääset uutena käyttäjänä kokeilemaan BookBeat Premium-pakettiin 40 päivää ilmaiseksi. Kyllä! Kyllä! Ilmaiseksi se on parempi kuin ei ilmaiseksi, ainakin lyhyellä matikalla. Ilmaiseksi se tarkoittaa, että ei tarvii maksaa mitään. Klikatkaa sitä linkkiä! Klikkaa sisällä oleva linkki ja laita BookBeat-testin, jos et sitä vielä ole tehnyt. Kiitos paljon BookBeat ja nyt mennään laskeen. Kittilässä sijaitseva Levi on Suomen suurin talviurheilukeskus, jonka toiminta alkoi jo vuonna 1964. Levillä rinteitä on yhteensä 43 ja Levillä käy vuosittain noin 600 000 matkailijaa. Joten ainakin paikka tuntuu suosiossa olevan, mutta monesti mitä suositumpi paikka on, sitä enemmän siellä myös on puutteita. Onko sama homma myös Levin kohdalla? En tiedä. Otetaan selvää. Kun me ajettiin tänne, niin mä katsoin, että ainakin toisella puolella näyttäisi olevan kans rinteitä. Joten mä veikkaan, että tässä ei oo kaikki. Täällä jotenkin vaikuttaisi olevan tämmönen yksi iso rinne tää koko homma. Siis eka asia, mitä mä täältä huomasin, niin on se, että täällä on tosi paljon kaikkea. Tai paljon liikkeitä, paljon rafloja. Sitten on tää lasketteluosuus. Otetaan selvää, minkä takia Levi on se place to be.
ensimmäinen kerta, kun mä oon täällä. Okei. Okay. Nähdään, onko tää place to be. Täällä on niin paljon erilaisia rinteitä kaiken tasoisille laskijoille. Ja siis täältä löytyy kaikenmoista tekemistä. Okei. Okay. Pitkiä mäkejä. Pitkiä mäkejä, okei. Okay. Hirveesti niinku histeillä mennä koko ajan jonottamaan. Niin. We've been coming here because we want our family to learn to ski. What is the best slope where I should go? Do you have any recommendations? Wait, how good are you? Like, well, semi-good. Tuntuu, että täällä kyllä kehutaan siis rinteitä ja maisemia todella paljon. Tuntuu, että tää on oikeesti laskettelijoiden suosiossa tää levi. No, lähdetään testaa. Noni, lokataan ja loudataan. Mä katoin vähän niitä matskuja sieltä Himokselta. Ja mä näytin niin kömpelöltä, että mä nyt yritän vähän panostaa. Ja tota näyttää edes jollain tavalla coolilta. Wow, okei, no maisemat on ainakin hienot, ettei siinä. Okei, nyt mä aion olla smoothi. Mä aion olla paljon smoothimpi kuin Himoksella. Fytja! Oh my god! Dio Irko Himo! Oh, tää on jyrkkä! Oh my god! Miksi muut ei voi näyttää yhtä kömpelöitä kuin minä läviti? Mä menen lujaa! Oh my god! Oh, mä en oo ikinä mennyt näin lujaa! Mä en oo ikinä mennyt näin lujaa! Oh my god! Alisa nauraa. Mitä ihmettä? Siis mä luulin, että tää on sininen tää rinne. Mutta tää on ihan törkeen jyrkkä. Se on punainen, kuten mä sanoin. Mitä ihmettä? Siis siitä kyllä leville plussaa, että täällä on siistit maisemat. Täällä on oikeesti todella siistit maisemat. Siis tää levi on todella todella iso paikka. Että jos haluu oikeesti kaiken nähdä ja kokea, niin tää kyllä pitää varaa aikaa. Sitä aikaa meillä ei ole, mutta yritetään parhaamme. Aikata, onpa hieno näköistä. Sitten rinne numero 2. Okei, let's go! Ihan sama kuin hyvä on laskettele tai kuin huono, niin nämä maisemat kyllä korvaa. I am speed! Oh my god! Oh my god! Ouch. Oh. Tää levillä on kyllä se, että täällä on tosi paljon variaatioa näissä rinteissä. Ja nämä rinteet on pitkiä. Nämä rinteet on oikeasti pitkiä. Siitä pitää antaa leville propsit. Ja näitä on paljon. Ja vaan pari kertaa kaaduin. Toimii. Levillä extra-aktiviteetiksi mulle ehdotettiin jälleen aika pitkälti kaikkea laidasta laitaan. Mut mä halusin kokeilla jotain leville ominaista, joten aktiviteetiksi valikoitui mulle ehdotettu levin huipulla sijaitseva tuikkubaari. Chin chin. Ai että, ai. Kyllä se on kato afterski. Minttukaakaat pitää ottaa. Siis tässä on nyt sitä persoonaa. Tää on sitä persoonaa, tästä mä tykkään. Toki oishan tässä voinut tehdä sitä fatbikingia tai moottorikelkkailua tai pulkkailua. Mut ne on kaikissa paikoissa. Ei kaikkialla ole tätä. Jos tarpeeksi juo, niin kyllä sitä ehkä sitten ekstriimiksi muuttuu. Ainakin tulee hyvät laskut taas. Ainakin tulee hyvät laskut. Noin. Ai ai ai. Tiedätkö mikä mulla tulee tässä juodessa? Nälkä. Vois mennä syömään. Tuntuu olevan jotenkin tosi vaikea saada yhtä tiettyä ravintolaa, mitä jengi suosittelisi. Täällä olisi niin paljon eri vaihtoehtoja, että tuntuu, että kaikki suositteli eri ravintoloita. Useampi ihminen kanssa sanoi, että mene sinne, mikä susta on hyvä paikka. Tai summa maun mukaan. Meillä suositeltiin ravintola Rennaa sen takia, koska siellä on pizza ja sieltä saa erikoisia pizzoja. Ne pizzat on kuulemma todella hyviä, joten laitetaan sitten testiin. Ruoka on pöydässä. Pitää sanoa, että tää on iso. Tää on oikeesti iso kokonen. Mä en oo tajunnut, että on näin iso kokonen. Mä tilasin tämmösen vulkaanopizzan, johon kuuluu parmakinkkuu, tulista salamia, paholaisen hilloa, rukolaa,
parmesan juustoa ja pekonia. Toi paholaisen hillo kiinnostaa. Ja se ei ole ikinä pettänyt, joten siinä mielessä niinku... Ok. Toi hillo on hyvää. Ai että. Rapee pohja. Mä maistan kinkun. Mä maistan salamin. Tot tulee juusto läpi. Tot tulee parmesan läpi. Toimii. Tässä on niin paljon erilaisia suolaisia lihoja, niin tää paholaisen hillo tasapainottaa tätä tosi hyvin. Siis toimii. Tää homma alkaa leviä sen verran pahasti käsiin, niin eiköhän anneta meidän pisteet. Aluksi rinteet. Levin rinteissä on todella paljon variaatiota, niitä on todella paljon ja niissä on kaikille kaikkea. Plus nämä rinteet oli todella hyvässä kunnossa. Leville rinteistä mä annan pisteitä 9,5. Sitten viihtyvyys. Täällä on siis tekemisestä todella paljon valinnanvaraa ja sitä tekemistä on lähellä. Mä itse tykkään ihan törkeänä tästä Levin kylämäisyydestä ja tästä persoonallisuudesta. Plus Levillä tää afterski-kulttuuri on todella vahvana. Ja se on tärkeä. Afterski on tärkeä. Viihtyvyydestä Levi saa pisteitä 9/10. Ja sitten vielä ruoka. Niin tekemisen kanssa, niin safkankaan täällä on myös todella paljon varaa valita. Ravintoloit on tosi paljon ja ne kaikki on tässä lähellä rinteitä. Joten safkasta Levi saa pisteitä 9/10. Lähdetään takaisin etelään. Kuusamossa olevaa Rukan hiihtokeskusta alettiin rakentaa jo 50-luvulla ja Rukalla sijaitseekin Suomen vanhin hiihtokoulu sekä 35 rinnettä, mistä laskee. Ruka on kovassa huudossa mökkiläisten ja talviurheilijoiden keskuudessa ja Ruka omien sanojensa mukaan lupaa paljon lunta ja kauniita maisemia, mutta voiko maisemilla lasketella voittoon asti? En tiedä, katsotaan. Näistä kolmesta paikasta Ruka on ainoa, missä mä oon aikaisemmin lasketellut. Mä muistan, että silloin oli ihan hauskaa, mutta onko aika kullannut muistot? Katsotaan. Tää Rukan keskus on jotenkin pienempi kuin mitä mä ajattelin. Tai kompakti. Täällä on baari, täällä on raflaa, tässä on rinteet. Kuulemma ne rinteet, mihin meidän kannattaisi mennä, on tuolla toisella puolella, joten varmaan meidän kannattaisi sieltä aloittaa. Minkä takia Ruka on sun mielestä se paras hiihtokeskus? Kun täällä on kaikille kaikkia. Meillä on kaksi pientä lasta ja me ollaan tosi paljon tuolla toisella puolella. Sopivan mittaset. Pääsee nopeasti ylös, nopeasti alas. Okei. Okay. Ai, täällä on vaihtelua. Vaihtelua. Ei mäkiä, ei pitkiä mäkiä, lyhyitä mäkiä. Siis tuntuu, että rukalaiset tykkää Rukasta sen takia, koska tää on kompakti ja täällä on paljon variaatioa myös tuolla rinteissä, joten lähdetään testaa. It's Ruka time. Siis pakko sanoa, että täälläkin on aivan törkeen siistit nämä maisemat. Et siitä heti lisää pisteitä. Ai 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 ai, onpa siistin näköistä. Kolmas paikka ja me ollaan vihdoin händlää tätä laskettelua edes jollain tavalla. Mun ja Alisan kaatumistilanne. Alisa 0, minä 3. Oliko muissa mukaan extempore pororuokintaa kesken tota ladun? Ei mikä tää? Rinteen? Ei ollut. Noin. Joo. Hyvä. Hyvä. Nom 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 nom. Ai että. Hyvä. Tää on kyllä maailman teatraalisimman näkönä. Tällä hetkellä. Ai saakeli. Uii, mun nenä jäätyy. Ainakin Rukan rinteissä on paljon nähtävää, jos ei muuta. Ja mä jopa sanoisin, että Rukalla on kaikista kauneimmat maisemat. Sitten etsitään jotain muuta. Rukalla meille ehdotettiin kaikista eniten erilaisia aktiviteetteja. Jääkiipeily, haskisafari, poroilu, ice karting, YMS. Kuitenkaan reiluuden nimissä me ei voitu lähteä mitään monen tunnin safariin tekemään, joten aktiviteetiksi valikoitui napakelkkailu. Oh my god! Oh my god! Yeah! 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 Yeah!
Jesus Christ! Mä tipun! Mä tipun! Yeah! Yeah! Napakelkkailu! Suosittelen kaikille! Vois mennä syömään! Kaikista Rukan ravintoloista meille ylivoimaisesti eniten suositeltiin tätä Kuksa-ravintolaa, joten mulla on odotukset korkealla, mutta se voi myös tarkoittaa sitä, että pettyy helpommin. Ainakin tässä kun katsoo sisälle päin, niin vaikuttaa ainakin todella tunnelmalliselta. Ruoka on pöydässä. Mä tilasin hirveen sisäfileepihvin ja tässä on tämmönen huikula perunakakku myös kyljessä. Tää tuoksuu ihan törkeen hyvältä. Ai hitsi. Okei. Okay. Testataan aluksi pihviä soosinkaa. Oh my god. Wow. Tää on törkeen hyvää. Oh my god. Mä oon taivaassa tällä hetkellä. Todella mureeta lihaa ja toi kastike on niin maukasta. Ai että. Tää perunakakkuhomma sulaa suussa. Siinä on sopivasti suolaa, siinä on sopivasti voita. En mä keksi tästä mitään huonoa sanottavaa, tää on ihan törkeä hyvää. Ei siinä. Rukailut on rukailtu ja nyt on tuomion aika. Aluksi rinteet. Rukalla ainakin todella hauskoja monipuolisia rinteitä ja aivan törkeen siistit rinnemaisemat. Mulla on vähän semmonen fiilis, että jos on oikeesti hyvä laskija, niin sitten saa kaikista eniten rukasta irti. Et silleen ite mä pelkäsin aika paljon. Rinteistä Ruka saa pisteitä 9. Sitten viihtyvyys. Ruka on kivan kompakti ja täällä on paljon valinnanvaraa tekemiseen suhteen. Oli sitten haskei, poroi, zipline, jääkiipeily. Plus täällä oli todella mukava henkilökunta. Viihtyvyydestä Ruka saa pisteitä 8.5. Ja sitten vielä ruoka. Ihan törkeä hyvää. En mä voi muut sanoa, ihan törkeä hyvää. Tosin vähän kallista, niin mä en voi antaa täyttä kymppiä, mutta siis ihan törkeen hyvää. 9.5/10. Joo, se on hyvä. Se on hyvä. Ja näin meidän viimeinen keskus, eli Ruka, oli siinä. Hyvät ihmiset, meidän matka maan parhaimpien laskettelukeskusten läpi on tullut päätökseen ja tulokset on seuraavat. Kolmannelle sijalle pisteen 23.5/30 sijoittui Himos. Himos on todella selkeä ja suoraviivainen laskettelukeskus, että jos sä haluat yhdeksi päiväksi mennä suht lähelle laskettelemaan, niin Himos hoitaa siinä kyllä homman. Ja toiselle sijalle pisteen 27/30 sijoittui Ruka. Ruka on todella kompakti ja viihtyisä laskettelukeskus, missä on todella paljon valinnanvaraa tekemisen suhteen plus todella kauniit maisemat. Mä sanoisin, että Rukalla pärjää kaikista parhaiten, jos on entuudestaan lasketellut ees jonkin verran, koska noi rinteet saattaa olla vähän haastavia. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että pisteen 27.5/30 voittajaksi selviytyi Levi! Levi voitti. Levi on todella viihtyisä ja monipuolinen laskettelukeskus, jossa on ihan oikeasti kaikille jotain. Rinteet on hyvät, hyvää safkaa ja paljon erilaista valinnanvaraa. Plus jos hyvää afterskiä menoa hakee, niin Levi on ehdottomasti the place to be. Onneksi olkoon Levi, sinä olet Suomen paras laskettelukeskus. Mun mielestä. Se oli siinä. Kiitos paljon ihmiset lähditte tälle laskettelureissulle munkaan ja kiitos paljon BookBeat-videon mahdollistamisesta. Eikä tässä muuta. Kun et lähtekää laskee ihmiset, mut ei sitä matikkaa, sekin nörtit ihan oikein.